rakenteella on näitä liiketiloja ja sääntilossa on näitä. Miten nämä liittyy nämä nuoriin? No, palataanpa siihen kohtaan. Käydään ensin tuolla ammattikoulun vai lukio vai mikä koulukeskus se on. Palataanpa kohtaan. Noissa tiloissa nuoret on järjestänyt Kuulan pelitapahtumaan jo useamman vuoden ajan hiihtolomien aikaa. Siinä on tarvittu paljon talakoteita ja järjestelyjä, että sata konetta saadaan toimimaan. Sähköt. Siihen on tarvittu insinöörit, entä ne yhteydet, operaattoreita, yhteistyössä. Rahoitusta tapahtumana on ollut myötävaikuttamassa ja onpa talakoulutkin vähän. Nuo pelipaikat sinne tapahtumaan, ne myyvät netissä. Ne kun avautuu ostettaviksi ne pelipaikat, niin ne menee aika nopeasti, tunneissa, muutamassa päivässä loppuu. Niin, paikat loppuu kesken, seinät tulee vastaan. Ajatelkaa, 1500 pelaajia. Ne tulee useimmat vanhempien kanssa muualta. Majoittuvat, syövät, ostavat polttoainetta. Työllistävät sillä tavalla paikallisia ihmisiä. Voisiko tuohon sporttikulmaan kehitellä vaikka Natopolis kolmosen? Etätyöpaikkoja tai työpaikkoja kuitenkin. Siellä voisi vaikka käydä muualta tekemässä etätyötä. Siellä olisi vuokratiloja. Tulla muualta tuonne tekemään työtä. Käydä hiihtämässä marjassa. Ja vaikka kalalla. Mukava. Kalalla Poussunkoskella. Sieltä Iijoen nousun kalaa pyytämässä. Ihan sama. Ei ole ihan sama, ketä tuolla punatiilitalossa meidän asioista päättää. Valitkaa semmonen ehokas, joka teidän asioista ajaa. Yhdeltä ehokat löytyy täällä. Ehkä sieltä löytyy sinulle sopiva ehokas. Toivottavasti, mutta äänestä.